Etupiirtää se hevosen vartalo ja auton täsmälleen samanlaisesta. Tässä on tämmönen näin ja sit tossa on joo, mä tiedän mikä se on. Jes, kiitos. Fedora. Mä osaan piirtää. Trilby. Mikä se sit on? Ei oo hattu. Sit tää sisällä... Niin ei oo. Tää sisällä on tämmönen tyyppi. Eikö vaan? Sun on no, se ei oo valmis! Mä piirrän hienoa kuvaa täällä. Ei, nyt tää meni... Ei, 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 okei, okei, noi, noi, sininen laatikko, se on sininen laatikko, ja siellä on tämmönen sisällä. Joo. Yes! Ja nyt kävele mua päin, en mä oo täällä. Fuck off, en mä oo täällä. Lolle me nyt tälle häviä. Mikä hinta on backstab täällä? Toisaalta. Mä nostan koko tiimiä sen. Miss? Toi vai? Ei se mua kissaa. Tää on joku laatikkopää, mikä lentää leijaa. En mä saa mitään selvää. Elon Musk. Elektrik. Mitä? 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 Se on Benjamin Franklin. Toi vai? Ai sen takia se naama on dollar. Mä pisin rahankin sen päivän päälle. Ai se Valtteri. Tässä on meidän pääsankari. Se mitä tässä haetaan on tää. Niin se sanoi, että sankari tulee ja siinä ei tullut ketään muut ihmistä. Niin. Niin. Oh! By the power of random crits. I have the power... I fucking ei ookaan, sorry. Seis, laiton engineer. Mitä? Tiedä! Mennä valtaa piste. Yes. No dot. Miks tässä on tommonen voiceline? Mä saadaan asetuksia. Valtteri Viskonen. Mun peli sammu. Mitä kävi? Outpost, ei. Et laita outpostia siihen. Se on kun trepuset jotain toisen sarjan. Mua häiritsee, että tuolla kyläisellä ei oo silmiä, piirrä ne please. No se, no se nenä alle, ei tässä oo mitään hätää nyt. Ne alle? Mitä? Monimutkistuksia. Ah okei, se tulee niissä takat! Mä olen jumis täällä HP-huoneessa, sen oven edessä se on heavy, mikä... Tekee sitä hito tauntia, mikä jos se... Fuck! Mikä toi on asema? L-line trade cog? Mihin se menee? Hei! Älä käy kauppa muitten kanssa. mun satama on kirjaimes tossa. Mihin menet? Nyt ne kääntyy takaisin. Nyt ne pyörii ympyrää. Mitä ne tekee? Se törmää kohon mun seinään. Mihin se on matkalla? Se törmäs suoraan siihen seinään. Ei! Munkki! Hää? Miks? Mihin se on menos? No piis! Mihin se on menos? Ei! Ota vaan sitä! Oikein konvertaa vaan sun allain mun puolelle. Ei! Mitä ito? Ei! Ne pois! Sä et oo päivittänyt sen nopeut! Ito! Tappakaa se! Se on väärä uskone. Se usko punaiseen uskontoon. Yes. Fuck off.
Mä en, se ei oo ees niinku hyökkäyksen suunnitelma. Mä olen odottanut koko mun elämäni tätä. Mä olen odottanut koko mun elämäni tätä. Täällä täytyy nyt tehdä nopeesti tällä kertaa tää tyyppi. Tässä on meidän sankari, täältä se tulee. Mutta tällä kertaa, siinä onkin sinne pieni ongelma, että sillä ei oo itsellä mitään, joten se tarvii apua tämmöseltä henkilöltä. Ja tää on nyt se, mitä haetaan. Mä sanoin Gandalf, kun mä luulin, että se on Wizard, mutta se ei ollut. Ja sitten kun mieli Gandalf, että meni tää on niinku kuin noita, mikä lentää jollain luudalla. Ei, se on noita, se on mies. Boomstick. What the fuck? Mä niinku oletin, että sieltä olisi tullut se resign yhtä kivaa sillä, mutta kun ei, kun sit se... Yes. Mik? Talo Japanese Trade Cog. Mihin se on matkalla? Täällä entisen keltaisen saarella. Mihin se on matkalla? No, niistä sä saat tämän saaren, kun sä halusit tämän ehkä. Ai minkä, sen punaisen vai? Odot. Minkä niitä? Odot processing. Mikä tuolo? Varo, mä varotan. Noi! Sitäkki pois. Se meni niinku instantly. Mitä saakeli nää on? Miks nää on tässä vielä? Fuck off. Miks sillä on kaksi jätetetty litistetty yhteen? Ei. Mikä se on? Hirvi. Onks se Squidward taas? Eikö se on hirvi? No mitä, nyt se hyökkää? Ei, sen kimppuun et muuten hyökkää. Älä vie. Toivottavasti mulla on transportship ja munkki sen sisällä, jos sen tää näin. Jes, no niin vihdoin ja viimein. Ei, mä varoitanut tuohon yhtään. Kesti yllättävän kauan. odottanut, että milloin alkaa tapahtua. Sä tarkoitus Townsetterin keskelle mun paikkaa. Hei. Älä tapaa. Siihen meni paljon resursseja. Mä tapaan ton. Se meni kauhean armeija lähtemässä. Mä tapaan ton. Niin oikeesti meni piiloon tän sun saarella. Onks tää jotain piilopaikkaa? Ei! Herra suunta. Oi, yksi jäi henki. Ei nyt pääse karkussa. Tässä on joku juju nyt. Eetu. Missä pelottaa pelottavia ääniä? Ei. Taloko jo immitistä? Niin muuten lakaa. Suunnitelma on hajottaa mut jatkona. Yllätys. Mä näen mitä. Mitä? Tuolla. Ei hemmettiin ole jotain hirveä!